Deepadapa Corner Spessu. Tänään Spessussa aiheena reaaliaikaisuus ja viive. Elikäs totta, meillä on ollut keikkaspessu ja perjantaispessu ja pääsiäispessu ja onko ollut vappuspessu tai juhannuspessu, en muista, mutta ainakin ollut jouluspessu ja koronaspessu. Niin nyt on sitten spessu. Mä haluaisin tosiaan pari sanaa käyttää viiveestä ja reaaliaikaisuudesta noin niinku elämässä. Ihmisten välisessä vuorovaikutuksessa, kommunikaatiossa ja sitten niinku mediassa. Ehkä myös siitä, että musiikki tulee aina vähän viiveellä suuren yleisön kuultavaksi. Media, elokuvat tulee suuren yleisön kuultavaksi usein vähän viiveellä. Ja Deepadapa Corner, siinä vasta viive onkin. Ja se on vähän häirinnyt mua, koska mä tavallaan haluaisin, että Deepadapa Corner, kun se on tämmöstä niin kuin rehellistä ärhentelyä. Ja deep from the heart. Deepadapa Corner, Mike D. Deep. Syvältä sydämestä. Tulevaa settiä, mättöä juttuu, niin mä haluaisin, että se olisi vähän niinku reaaliaikaista, että se olisi niinku, että se ei olisi, siinä olisi niinku skipattu turha hauduttelu ja reasoning ja tämmöinen, vaan se tulisi suoraan semmosena, kun sen tuntee sieltä syvältä. Voisiko tähän olla ratkaisu se, että Deepadapa Corner siirtyisi semmoseksi niinku live-videoiksi pelkästään, että kaikki Deepadapa Cornerit tulisi aina niinku livenä, live-lähetyksenä, live-streameinä, Facebookissa, Instagramissa, YouTubessa. En tiedä, voisi sitä ainakin kokeilla jonkin verran, mutta kyllä ehkä tarvitaan myös tämmöstä, että koska sitä miettimisaikaa tarvitaan siihen, että saadaan ne kaikki mahdolliset asiat niin kuin mieleen, niin kuin tulemaan sinne mieleen, että ne kaikki tuu niin kuin samaan aikaan välttämättä mieleen ne tärkeimmät asiat, ja sit voi tulla ihan semmoista diibadabadööbää, että sinne tulee kaikenlaista hölympelyä ihan vitusti sekaan. Että jos niinku kaikki on pelkkää live-lähetystä, siksi tarvitaan myös nauhoitettuja lähetyksiä, että se viesti tulee silleen monipuolisesti, mutta ytimekkäästi. Mutta Steve Rappacorners voi olla ehkä jopa hieman häiritsevät tää viive. En tiedä, kertokaa ja kommentoikaa rakkaat katsottu alle, jos se häiritsee tää viive jotakuta teistä, koska mä en oo varma häiritseeksi mua. Siis viive on nyt semmonen, että meillä on vaan 12 tai 13 jaksoa Steve Rappacornery plus spessut ja B ja C ja D osat, niin julkisesti nähtävillä, mutta tosta noin jaksosta 13 suunnille eteenpäin johonkin jaksoon 21, niin ne ei oo tullut niinku näkyväisiksi, eli ne tulee tosi isolla viiveellä sinne niinku näkyväisiksi teille. Ja ylipäätään, että mä saan jaksot tuo tehtyä ja laitettua sinne YouTubeen piilotettuiksikaan, niin sekin on viive. Että esimerkiksi just Deepadapa Corner 20 numeron, niin siinä meni niinku kaikki suunnilleen ton vuoden 2020 läpät, kaikki suoltoa, kaikki tuska siltä vuodelta, ihan kaikki, melkein kaikki läppä. Niin siihen yhteen samaan jaksoon, siitä tuli yli tunnin mittainen jakso. Mä en tiedä, haluatteko nähdä sen, se oli piilotettuna, mutta siis vaikka se olisi tullut saman tien julkisuuteen joulukuussa 2020, niin siltikin ne ensimmäiset läpät siellä olisi tullut niinku melkein vuoden viiveellä, kun ne on heti siitä alkuvuodesta lähtien niinku kerrottu ne läpät siinä. Ja nyt se tulee vielä pidemmällä viiveellä, jos se ylipäätään tulee julkiseksi, niin teidän nähtäväksi. Kertokaa, haittaako teitä se viive vai haluaisitteko kaikki nämä mun läpät tai nämä tärkeät asiat heti teille kuultaviksi, että pääsette heti kommentoimaan niitä. Deepadapa 21 on myös jo laitettu YouTubeen, mutta sekin on piilotettu niin kuin kaikki siitä 13 eteenpäin, paitsi spessut. No on joku spessukin voi olla piilotettuna siellä sitten. Deepadapa 22 on jo oikeastaan pottiarallaan kuvattu, mutta sitten ei ole vielä editoitu eikä laitettu YouTubeen. Mutta musta tuntuu, että mulla on nykyaikana aika iso viive usein monessa niin kuin vuorovaikutuskommunikaatio suhteessa toisen ihmisen kanssa, että tieto tulee niin kuin viiveellä ihmiselle, niin kuin multa, mun suunnalta, viiveellä. Osin siihen on syyllinen nykyaika. Ihmiset ei löydä semmoista aikaa, että niillä olisi yhteistä aikaa löydettävissä, että ne saisi samanaikaisesti toistensa huomioon ja ne voisi kertoa ne asiat niin livenä, tavata kasvotusten tai puhua puhelimessa. Osin syyllinen on toinen osapuoli, en minä vaan kenen kanssa kommunikoida, että toinen osapuoli voi pitää niin kuin mykkäkoulua tai olla ottamatta vastaan minun viestejäni tai puhelmitani, mutta enimmäkseen syy siihen viiveeseen olen minä itse. Eli kolme syytä. Nykyaika, toinen osapuoli tai minä itse. Mun itse syy siihen viiveeseen on se, että mä olin jo harkitsevainen ja pidän niitä asioita oman pääni sisällä tai itselleni pelkästään kirjoitettuna ylös liian pitkään tai liian pitkään, mutta hyvin pitkään ennen kuin mä ne kerron julkisesti tai sitten pelkästään tietyille ihmisille tai tietyille ihmisille riippuen siitä, ketä ne koskee. Et, mutta kuitenkin ennen mitä myöhemmin mä ne pistän tulemaan, että siinä on kyllä se, että jos joka tapauksessa KTA tekee jotain, että on tota... Vai onko oikea aika, jos usein joskus myöhemmin, kannattaako odottaa? Onko viive hyvä asia? Sitten kuitenkin joissain tapauksessa.
kertokaa mulle, tuleeko teille mieleen mitään esimerkkiä, missä viive voisi olla hyvä asia? Mulla tulee ehkä yksi. Jos sä tiedät, että ihmisellä, jollain ihmisellä olisi vaikka joku tosi tärkeä projekti meneillään, ja sä et halua häiritä sen keskittymistä siihen projektiin, niin sit sä oot silleen, pidät sen viiveen ja lähetät ne, kerrot ne asiat vasta. Myöhemmin toisaalta sä lähetät viestiä, niin sitten vois kuvitella, että se tyyppi osais ite niin kun, ajatella, että totta noin niin, että se blok sulkee mielestään kaikki viestintäkanavat sen tärkeän projektin ajaksi ja keskittyy vain niihin tärkeisiin viestintäkanaviin, jotka liittyy siihen sen hetkiseen projektiin. Voisko olla? Ei välttämättä, se voi olla niin tai sitten voi olla näin tai olla ties miten päin. Mut ehkä tässä pätee nyt Scooby-Doon sanomaa. You have to give up reasoning and let your heart decide. Ei kannata niinku spekuloida tälleen, niin vai näin vai noin vai. Että lopettaa sen hölynpöly reasoning päättelyketjujen vetelemisen. Vaan kuuntelee sitä sydäntä, mitä se sanoo. Koska se oikea ratkaisu tulee sieltä syvältä sydämestä. Deep from the heart. Mike Deep. Deep it up corner. Spessu. Eli siis silleen niin noin niinku loppukiteytyksenä tää reaaliaikaisuus ja Deepadaba Corner, niin sekä reaaliaikaisuudessa että Deepadaba Cornerissa on tavallaan pyrkimys siihen, että puhutaan ja kerrotaan sitä mielen sisältöä, valotetaan sen perusteella niitä juttuja, että mitä just sillä hetkellä on niin kuin mielessä. Ja se on vissiin vähän sama juttu, mihin psykoterapiassakin olisi niin kuin tarkoitus pyrkiä, että se tyyppi sanoisi sille psykoterapeutille, että tasan tarkkaan mitä sillä just on mielessä ja miten ne ajatukset menee just tällä hetkellä. Ja se olisi niinku avoimuutta ja rehellisyyttä. Mike Deep, Deepadaba, siis siinä Instagram-sanassa on jo tavallaan instant, eli niinku välitön sana sisällytettynä siihen. Mutta en mä ainakaan laita sinne mitään kuvajulkaisuja niin niinku saman tien, kun mä otan ne kuvat. Kyllä mulla menee kuvat sinne kyllä jollain useamman päivän tai useamman viikonkin viiveellä. Useimmiten. Et pitäisikö sinä Instagramiinkin alkaa niinku räiskiin kuvia silleen saman tien luonnosta, mitä näkee. Tchik, tchak, et se on muutamassa sekunnissa sitten siellä kaikkien katseltavana. En tiedä. Mut kertokaa oikeesti, mihin suuntaan tätä Deepadaba Corneria pitäisi alkaa kehittämään. Et pitäisikö tätä yrittää välittömämpään ja live-tyyppisempään suuntaan kehittämään. Sen mä ainakin tiedän, että enemmän pitäisi niinku saada interactionia tänne, eli niin kuin tapaamisia muiden kanssa, fiittailijoita, haastatteluita, kaikkea tämmöstä jännää ja sinkoilua pitää mennä out there, ulos. Mike Deep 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 Corner. Toisaalta tää liittyy semmoseen niinku varovaisuuteen ja harkitsevaisuuteen. Et jos se viive on, niin sit jos sä kuitenkin julkaiset ne jutut tai teet ne asiat, niin silloin sä oot ehdottoman varma, että sun kuului tehdä ne. Koska sulla on ollut pitkä harkinta-aika siinä. Ja siis viiveellä tehtyjen juttujen takana sä varmemmin seisot kuin semmoisten simsalabim tehtyjen juttujen. Ehkä, en oo varma. Mut nyt lopetetaan tää ylenpalttinen analysointi ja yritetään saada vähän actionia seuraaviin Deepadaba Cornereihin. Bye. Ja älkää tuijottako öisin puhelimen näyttöä. Vuoden 2021 teema on rohkeus. Ja se tuo mukanaan jännittävyyttä, draamaa ja uusia käänteitä. Kuka nyt draamaa haluaa, mutta se on vaan välttämätön pakollinen seuraus elämästä. No niin, kaikki seksuaalilesbot nyt siellä. I'm sexless.